Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 13 pelaamista. Se on Romotella morjensta. Ja viimeksi meillä oli melko rankat ankat. Mitä? Rankat skenaariot Chassin ja Vanillen kanssa. Holy shit. Joo, eikä siinä toivota, että Chassille ei käynyt sen kummempaa ja että se oli vaan ihan niinku väärinkäsitystä tai jotain, että eikä se nyt oikeesti se mies ihtiä ampunut. Toivottavasti ei. Joo, mitäs no? True that. Gotta play it smart this time. Charging in without a plan. Charging, guns blazing. Hehehe, niinpä. Nyrkit heilumaan, eiköhän se ole ihan tarpeeksi hyvä strategia. Tää turppa niin, että tuntuu. Hei, hello Hope. Dad's all right. Joo? Another cavalry unit rescued him and moved him somewhere safe. Hyvä, hyvä. I kinda wish I could talk to him. But I guess I have to make my own choices now. Näinhän se on. Nyt mä sain vastauksen siihen, mitä mun piti itse asiassa 3 jaksoa sitten ottaa ja puhua, mutta minä unohdin. Nimittäin mä en koskaan aikaisemmin ole täällä missään niin kuin tässä vaiheessa jutellut Hopeille. Ja mä en tiennyt, että mitä se isälle kuuluu, koska sitä nyt ei vissiinkään enää nähdä tässä pelissä. Niin mä olin sillä, että no mitä sille kuuluu, mitä sille tapahtuu, onko se turvassa, näin poispäin, kaikki ok. Niin nyt tietää, Cavalry, tämä mesta tyypit vei se johonkin turvaan. That is good. Niin nyt sain tuohon kiihteen vastauksen. Hello, Fang! How are you today? Come on, let's get this show on the road. Yep. I finally found Vanille again. And I'll be damned if I'm just gonna stand around while she's in trouble. True that. Joo. Eikä siinä. Eteenpäin. Sinulle vissinkin pitää jutella ja tuolla ei oo mitään aartetta. Okei. Okay. Hello. Once we take off, there's no turning back. You sure you're ready? Yes. I'm ready. Let's do this. Kohti uutta paikkaa. Pelastamaan Shazamania. Okay. Oh, we're cargo now? A parting gift to our rotting government. Take those SCICOM guys apart. And we're supposed to take on all of them? I think the whole division's on board. I don't care how many lackeys they've got. Bring them on. Vanille's in there. I'm sure she's fine. Vanille's tougher than I could ever be. What? Hope, are you scared? Yeah, I'm terrified. But I'll be okay. Because I have you, and this guy, and Fang. Hell yeah. We're all in this mess. We gotta stick together. Me? Kepit yhteen. You know how this goes. Right. You know the drill. Enough with the bonding. It's go time. Let's do this. What do you mean, this guy? Oh god, niin mahtava tiimi. Holy shit, mä pidän näistä kahdesta tyypistä. Se miten niillä on ystävystä sä syntyy. What do you mean, this guy? Yep. To battle. Jaa, pappismies. We didn't expect hello, Pope dude. Here in person, Your Eminence. Your Eminence. This crisis threatens your entirety in a sense. Cool, my child. You agree that standing at the fore is a leader's charge? Wholeheartedly. Mm-hmm. It also affords a splendid view of the impending execution. Damn, I don't like that guy. Stand by. Verifying identification code. You let me land this bird or I'll crash her into your ass. Cool. Crash into your ass. Your a-hole. Your ass, boy. Three. Code verified. You're free to dock. Se oli hele. Come aboard, mateys. Milloin me saadaan valita meidän tiimi? Vissiin ihan tässä kohta vissiinkin tulee semmonen savepointti ja muu suht rauhallinen alue. Koska joo, minä jo tiedän mitä tiimiä minä tulen käyttämään. I know just the team. Mikäli me saadaan valita, mikäli peli ei valitse meidän puolesta. Mä en oo ihan varma tästä. Kohtahan se nähdään.
The Palamisia. Sanctum Skyfleet. Täälläpä olla. Holy shit, pitkä dunki on kyllä jälleen kerran. Code red, repeat. Code red. Attention all crew, this is not a drill. Code red. Tämä ei ole poraa, mitä? All right. Let's tear him up. Tänne kiksu mäes on sinun bubblegum. Stay focused. Alright, elikkä sä valitset meille meidän puolesta tiimin? Fine. Jahas, meillä on siis niinku mikä Rentless Assault, elikkä sä oot meidän niinku fyysinen hyökkääjä, Lightning ja Hope Mage. Okay, that's interesting. Joo, no, fine. Sitten Delta Attack, tuolla on medikki, ja tätäs toi Solidarity dingi. Joo. That damage though, very delicious, kun 2000 lyö stankkerinä, oi. Rentless Assault. Tämä nyt ei oikein ole semmonen, mitä minä tykkäisin käyttää, mutta jos on pakko, niin käytetään tätä. Tietää ainakin sitten, että miten laittaa tavaroita. Mieluummin olisin kyllä ottanut Snown tähän mukaan niinku Fangin tilalle, mutta oh well. Kai se on ihan ymmärrettävää, että Fang on tässä mukana, koska sehän menee tuota vanilleen pelasta. So yeah. No. You're next. Oh, stackeri tulee nopeasti näillä täyteen. Tää on ihan hyvä, tää on ihan hyvä. No you don't, no you don't, dude. Sinne meni. Jep. Paljonko te annatte expaa? Melkein 400. Ohohohoho, look at that. Intensive dingy. Fuck yeah. Looks like they wanna play. No kidding, so where to? Right up there. Suoraan niitten läpi vaan. Läpi vaan, perkele. Joo. So. Don't remember inviting you. Mitä? Inviting who? Who? I don't know. Shoppaile. Koska me saatiin myytävä. Ja meillä tuli... Oliko se tämä, mikä meillä tuli? Joo, the motherload. Täältä niinku löytyy näitä oikein kalliilla näitä kaikkia tavaroita, millä pystyy sitten, kun haluaa asettaa ehkä upgradeauksen jälkeen tavallaan... Miksiköhän sitä voisi sanoa sitä prosessia? No siis, että siitä tulee taas level 1 tason ase, ja että se on muuttanut muotoaan tavallaan seuraavaan kehitysmuotoon se asetta, jota en mä käysä selittää. Mutta niin, vähän sen kaikkia tarvitsee sitten myöhemmin, jos haluaa sillä lailla tehdä, sekään ei ole välttämätön. Ja mä en ole ihan vielä päättänyt, että haluanko mä sitä tehdä, koska tuo on aika kallista ja kuitenkin suht helposti löytää. Ja voi ostaa sitten niitä aseita, miksi voisi näitä nykyisiä kehittää. Niin haluaa pitää mahdollisimman monta eri vaihtoehtoa kuitenkin käsillä. Joten no joo. Sitten Lenores Garage, mitä tänne on tullut uutta. Aa, nyt tänne on tullut näitä. Alright, alright. Crankshaft ring joint. Liquid crystal lens. Taisi olla muistaakseni ihan yllättävän hyvä käyttää. Tänpä muista nyt yhtäkkiä, että minne. PNW Outfitters, mitä uutta täällä. Oh, Titanium Bangle tullut ja Brawler Wristbandi tullut. Shaman's Mark. Very good, very good indeed. Joo, oliko vielä jotain uutta? Unicorn Martisa, mitä tänne on tullut? This is the penkillä! Ja mallet, ja nyt minä kyllä raiskasin hyvän kappale, voi et. I'm sorry, I'm sorry. Joo, ihan perus shaipaa plus jotain uutta tullut. Eikö niin, minun piti myydä? Minun piti mennä myyjäisiin, shoppiin takaisin. Ja vaikka tuonne, ja sell, ja components, ja jep. 2500 isoa, Ai. Nice. Sitten miettiä, koska se nyt meille määritti tämän tiimin, että hei, me mennään tällä. Like it or not. Ehkä se antoi joskus myöhemmin meidän vaihtaa tuota tiimiä. Joten, ensinnä paradigmit kahtoi, deletoijaanpa tuolta tuo. Sitten kustomoimaan, mitä mä tykkään tehdä, niin ehdottomasti Commando. Ravager. Commando? Joo, vaikka aluksi tuo.
Semmonen ihan simppeli, millä jatkaa eteenpäin. Sitten Commando, Medic, Supporter, peli arvas, mitä mä haluan laittaa. Ain't that interesting. Arvaako se, mitä mä seuraavana haluan laittaa, jos mä laitan Medic, siis Ravagerin? Ei arvannut, koska minä haluan laittaa Synergistin ja Commandon. Semmonen... Mikä? Decimation. Decimation. En tiedä, mitä tuohon nyt sitten tarkoittaisi, mutta niin. Sitten oikeastaan Commando, Synergist ja Saboter. What else? Sitten oikein hirmuinen damage dealer, eli Ravager ja Commando. Rentless Assault. Tolla saa ajaa niinku stackerit nostettua taivaisiin. Jep, eli katsotaas. Meillä ei nyt tosin ole sentineliä tossa. Joten laitetaan yksi semmonenkin, mutta minkä kanssa? No, laitetaan tonne vaikka sentineliä sitten. I don't know. Joo, tuo voisi olla ihan sellai... Kind of alright. Sitten equipmentteja kohilleen. Gladius, melko varmaan pietä, joo. Sitten sinulla on Hawkeye ja sinulla on Bladed Lance. Koska sinä oot se meidän tuleva... tankki kinda, koska Sentinel. Ja taas Black Belt ja sitten vaikka... HP:tä ehkä lisää. Joo, tehdään näin. Sitten sinä oot meidän päämage, joten sehän tiedetään, että mitä sulle tulee. Sulle tulee taikuutta niin perhanasti. Hetkinen. Ei kun niin, se toinen on käytössä. Se toinen nyt on siellä käytössä siellä... Onko se vanillella? Joo, se on vaniljalla käytössä. Njum, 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 njum. Kahvia, kun rupeaa mietiskellä. No ehkä me annetaan sulle sitten vuorostaa HP:tä lisää. Annetaan HP:tä lisää. Sulle annetaan Power Wristband ja sitten Braveleri. Jep. 3-2-8-3-2-7. Aika tasasta. Ja sinulla 2-2-3, joo. Joo, eiköhän se näillä mene. Sitten mikä meillä oli nyt automaattisesti ekana käytössä? Aggression. Joo, se on hyvä. Lähdetään kokeilemaan. Olisiko nyt vähän sen parempi tiimi, mitä mä tykkäsin käyttää? Strategiat ynnä muuta. Let's go and see. Nyt on ainakin statsit kohdilla ja siitä ei pääse yhtään mihinkään. Let's see what happens. Come on. Joo. Itse asiassa voisi Hopeille laittaa... nähtävästi ton tuota niin... HP:n sijasta mahdollisesti ton resist physical damage. Take a high road, dude. Ja teillä on joku healerikin siellä, really? Et oo huomannutkaan. No ei se paljon auta, kun se on jo otettu hengintä. Joo. Okei, se toimii ihan suht hyvin. Entäpäs kaksi Ravageria? Buffauksethan nyt on ihan erikseen, että niitä nyt ei tässä tarvii. No ei kyllä paljon kerennyt kahta, että miten se vaikutti. Joo, whatever. Ja lisää incentive-chippejä ja muita chippejä. Laitti, mihin sinä lähet? Sinä lähet näköjään eteenpäin. Okei. Okay. Mutta niin. Kokeillaan. Kokeillaan laittaa sulle mieluummin tuon tilalle resist fysiikalle +10%. Ja sitten... Tänne. Any day now. Joo. Koska veikkaan, että enäämpi tuota defensea hänkin tarvitsee silloin, kun meillä ei ole sentineliä. Kestää ottaa damagea vastaan ja ei ole kiire ruveta hiilaamaan, niin sitten kun ei ole kiire hiilata, niin sehän meinaa sitä, että saa jää nopeampaa vihollisia tapettua. Well, thank you, Watson. Tää on hissi. Hei, te nyt jäitte sinne. Oh well, spawnatkaa sitten joku päivä. Mm?
melkoista pomppimista ja pusleja. Pusleilla ja onpa isveet puslet. Menet vain eteenpäin. Olisiko täällä mitä? Do we have here? Digital sirkuitteja. No joo, ihan hyödyllisiä. Ihan jees, tonne ei pääse. Only way is forward! Yay, forward! Something bad's waiting for us, really? Nyt jo. Joo, no lähdetään kahtoon, mitä se jotain on. Onks tää nyt se ulkoalue? Saattaa olla. Ainakin se on helkkarin kirkas alue, joten se saattaa olla ulkona. Jep. Hyvä ilma olla ulkona. Won't be going back that way. We'll find another route. Way ahead of you. See that? Mikki. Let's go. Okei, siellä. Sinne siis. Tämä on kyllä melko iso alue. Paljon ja paljon taistelemista ja mielenkiintoisia vihollisia, joita saisi ihan jees expaakin. Oo, et kerennyt nää. Ainakin luulen, että et kerennyt nää. Joo, et kerennyt. Just ja just. Alright, time to end this fast. Nyt kun meillä on tosiaan noin kaksi... mitä noja? Kommando. Kyllä tehdään hyvin tämäkin. Joo. Joo, tämähän menee kivuttomasti näille. Nothing to it. Niin, paljon tosiaan täälläkin taisteluita luvassa ja vielä enämpi alueita, missä voi oikeasti eksyä. Holy shit. Monia semmosia reittejä, enkä välttämättä koskaan niinku niitä kaikkia edes löytänyt aikaisemmilla pelikerralla. Kun en jaksanut täällä pyöriä niin kauan. Syystä taikka toisesta, en minä tiedä. Tää on niinku huomaa niin iso alue. Jossain määrin ehkä suht lineaarinen tämä vielä, mutta ei läheskään kaikki paikat todellakaan sillä yhtä lineaarisia. Okei, tänne vaan. To battle! Olisiko sä ehkä heikkompi siellä taustalla? Otetaan hoppi tämä tätä ekaan. Joo, et sä kyllä heikompi on, mutta mieluummin sinut sieltä damage dealerina pois, kun hyökkäät niin nopeasti aina. Come on. Sitten kahtoo tuota HP tai muuta, että miten aletaan damagea ottaa. Kyllähän me aletaan damagea ottaa, joo. Wide open. Oi, nice. Nice. Joo, ehkä on, että ei ihan vielä välttämättä tarvi alkaa hiilaamaan. Saajanko yksi hengiltä? Saadaan, kunhan fängi hoijat oman tehtävänsä, että joo, kyllä, hyvä. Joo, ei tässä mitään, että hei, äläpä väistele. Ehkä se osuu, en mä tiedä. Kuoli pois, kuoli ja haudattiin. 400 rikottu, nice. Much better. Tuolla ei ole mitään. Joo, entä tänne päin? Juu. Sitten näkisi täältä kauempaa, että missä täällä oli niitä aarteita. Miten? Not even a sea could survive a fall. Älä nyt, me ollaan Final Fantasy-hahmoja. This is nothing! Nothing to it. Morjesta. Haluaisitko kääntää vielä selkäsi? Muahahahahahaha. You're mine. Voi saakeli, tätä on paljon. This is gonna take a while. Siin häkkiä blitz. Noi. Sain mahdollisimman monta stackeria. Hyvää damage. Oh lord. Se meni nätisti. Joo. Yksi taas vähemmän. Koska mielellään näitten kanssa ei liikaa ja painimma. Teette liian paljon damagea sillä vaiheessa, kun oikeasti pääsette kunnolla hyökkäämään, niin stackeri tässä vaiheessa on erittäin tervetullut. Joo. Oi että. Nice. Kyllä strategia toimii silloin, kun se kanssa toimii. Fuck yeah. Enpä huomannut katsoa, mikä oli expamäärä, mutta aika nätti kuitenkin varmasti oli. Any treasures? Eikä missään mitään. Joo, en minä ainakaan näin. Okei. So, what does this do? Tänne vaan hypeillään tänne ylemmäs. Hetkinen. No, äläpä nyt pompi liikaa. Onko mä tässä liikkuu? Enkö mä? Ei sitten. Okei. Siellä on jotta. Ei meinaa aina kerätä kahtua, että jos jossain on jotain, niin
Hei, tuppa tänne. Tapella. Minä haluan nimittäin toi aarteen ottaa tosta. Come at me, bro. You're no match for me. Kahvi. Nothing I can handle, motherfucker. If you catch my meaning. Mit? Joo, joo. Psychom Dragoon. Joo, kyllä meillä on niin hyvin upgradeatut nää hahmot, että tässä on mitään probleema. Sitten kun nää jotkut puottelee niitä chippejä ja sitten kun päästään vielä lisää kehittämään, niin kuin noin, credit chip! Päästään vielä lisää kehittämään ja myymään tavaroita ja näin poispäin, niin kyllä tää menee suht kivuttomasti tämä alue. Varmasti jossain vaiheessa saattaa käydä kipeää enää pitu tarpeeksi, koska muistan, että täällä on aika ärsyttäviä taisteluita tulossa. Huomattavasti isompia kavereita ja vahvempia, mutta kyllä se siitä. Every EXP is worth hitting. Kaikki expat vaan tasku, ei siinä mitään. Näinhän sitä on aina tehty. Tämä on skipattu sieltä. Mutta pyritään ainakin siihen, ettei mielellään enempää skippailtaisi. Ei tule semmoista offscreen grindailua meikäläisillä, niin kuin aikaisemmin vähän tuli. No joo. Oho. You are not okay. Scouting party vaikka. Saa jää ehkä nulle slouta. Eikö sulla slougaa vielä ollut opittuna? En mä tiedä. Saattaa muistaa väärin. Joo, sille ei tarvi laittaa slouta, se kuolee kyllä. Joo, noin. Sitten kokeillaas, paljonko me saa jää stackeria nostettu. No ei kyllä kerkiä kuolla ennen se stackeri. Eiku ei kerennä. Okei. Kyllä se saa jää nopeasti nousemaan ja paljonko me tehdään. Meitsinä. Melkein tonni myös. Joo. Nothing to it. Nothing to it. Meitsinäkin melkein tonni tehdään. Kelepa. Oh you guys, teitä on vaan kolme tosin, että ei niin älyttömän paha. Ne näkyy missään aarteita. Palloja pomppimassa tuolla. Ylhäällä vasemmalla, okei. Okay. How do we get there? Oh, saatiinko me teille kuitenkin Primitive Strike, vaikka en lähtenyt edes yrittää? No perhana, helpottaa se tämäkin elämä. Time to end this. Come on. Come on, Hope. Heitä niitä spellejä. Yes, hyvä. Kaksi taitaa saa ihan nopeasti hengiltä, mutta yksi taitaa onnistua selviytymään tuosta stackerista, on aika varma. Jep, niinhän se oli. No ei se mitään. Annahan mennä, Fang, hoja sinä se. We got this one. Joo. On, Fang. You can do it. Joo, tonni 500. Nice. Nice, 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 nice. Hei, tapas se äkkiä. Joo, hyvä. Ja sitten se on siinä. Done. Yes. Niin joo, rexpa. Mitä? Mitä rexpa? Mitä hemmettiä lisääkään? Expaa pitää kohta ruveta myöskin käyttää, mutta koitetaan tää alueessa. Montako teitä on? Teitä on aika monta. Ooh lord. Kahtoo, että onko tässä mahdollisuutta käydä laittamaan Primitive Strikea. Sinä tosin kahtot koko ajan tänne päin. Niinkö? Joo, sinä haluat kahtoa koko ajan tänne päin. Toi kaveri tuolla. Joten ei. Ei taida onnistu. Käytetään expat. Commando oli täynnä ja mitä mä aloitin? Ravageri. Ravageri it is. Strict! Yes, sir. Sitten oikeastaan... Oliko täällä mitään spellejä tulossa? Vatera myöhemmin. Joo. Sinulla oli meriikki täynnä. Joo. Aloitinko mä synergisti? Ei, kun se oli Ravager myöskin. Joo. More magic, please. Nice. Sitten sinulla oli Saboter täynnä. Joo. Mitä mä aloitin? Oliko se Sentinel? Mitäs mä aloitin? Eikö mä aloitin Commando? Niin se oli. Ravage ja sitten Strength. 2400. Me saadaan molemmat. Joo, nuo aikaan. Kumpi Strength on korkeampi? Plus 6. Molemmat on plus 6, joten ihan se sama. Jep. Ja Snowlla voi jää noita säästellä, kun hän ei kertänyt tuon tiimisä vielä. Joo, ei mitenkään päin tuossa on mahdollista saada Primitive Strikea. Ei se mitään. Katsotaas mitenkään. Voi olla, että tässä joudutaan oikeasti ottaa aika äkkiä tuota hiilaamista. Katsotaan, pidetään silmällä. Joo. Joo, itse asiassa...
tuo. Tuo on hyvä. Pidetään kuitenkin damakeekin yli. Joo. Saadaan kaksi vihollista hengiltä. Joo, saatiin. Eiku ei, tuo yksi ei kuule. Joo, missileburstti. Oho, sinne vaan. Kyllä se kuule kestää. Kestää. Niinku panu isältä pojalle. Tai mitä? En minä tiedä. What am I on about? Tornado kick. Okei. Okay. Ihan mielenkiintoista nyt voisi yhtä kahtua. Paljonko se tekee? Sentinelille. Ei paljon mitään. Joo, hyvä tietää. Joo, Ardan. Ihan mielenkiinnosta vaan halusi tarkistaa, että paljonko se tekisi. Niin ei paljon mitään. Palaa kakkua. Oikein hyvää. Mitähän kakkua se tänne on? Oikein hyvää semmoista sitruunajuustokakkua. Oi vittu vielä. Ai saakeli, se on muuten ihan hyvää. Ootteko maista? Kannattaa. Jos ei ole mitään semmosia, mitä ne on, allergioita, niin se on kuulkaa, se on hyvä. Ihan tuolla alhaalla mitään arvoa. Niinku täällä sun alla. Light please. Täällä. Anything here? Ei oo, okei. Okay. Tekevät tarkistan kuitenkin, ettei missaile. Ja sitten tänne. Hope, what the fuck are you derping? Treasures? Niin, ja kun mä sanoin aikaisemmin, että tää on aika sokkeloinen alue, mutta ei tämä vielä tainnut se ollu. Koska näitä on useampikin näitä ulkoalueita. Olisiko näitä ollut ehkä 3 vai oliko niitä enämpikin? En minä muista. Mutta kuitenkin. Teillä siellä aaretta. Ei, mutta teillä on siellä expa ja minä haluan. Come to take your exp! Give it to me! To me! Deck drone. Joo. No. Star Wars olot. Koska siinäkin oli semmosia ihme droneja, jotka piti maintenancea yllä. Niin se avaruusaluksella. Ne todellakaan tämän näköisiä ollut. En minä tiedä. Aina vähän tuntunut, että se on jossain määrin ehkä pieni referenssi, koska jotkut semmoset dronit, ei ne deck droneja tainnut olla, mutta mitäs ne nyt? Voi ei kun muista sitä. Oliks ne maintenance? En minä tiedä. Ei sillä väliä, jatketaan eteenpäin tätä peliä. Anyhow. Joo. Chippejä ynnä muita tulleita, that is good.